Sionin lapset ovat nousseet ja osallistuvat ahkerasti evankeliumiin kaikkialla maailmassa. Työ, jossa julistetaan isän antamaa kallisarvoista elämän totuutta ja johdatetaan monia sieluja Jumalan puolelle, saa maailman kuhisemaan. Me todistamme, että kuuliaisuus sanalle saa aikaan hämmästyttäviä ihmeitä. Näinä aikoina, kun monia onnettomuuksia tapahtuu profetioiden mukaisesti, meidän täytyy valmistella maailman ihmisiä uskoon, jotta he voivat paeta onnettomuuksia ja astua taivasten valtakuntaan. Ettekö te olekin uuden liiton työntekijöitä, jotka välittävät pelastuksen evankeliumia monille sieluille, jotka kuolevat epätoivossa onnettomuuksien keskellä? Tehtävänne ahkera täyttäminen taivaallisen valtakunnan poikina ja tyttärinä johtaa taivaallisiin palkintoihin. Kun sielu saa kasteen, me iloitsemme kuin olisimme voittaneet koko maailman. Iloitsemme, koska tuo hedelmä on tulosta kaikesta kovasta työstämme, ponnisteluistamme, kärsimyksestämme, omistautumisestamme ja sydämemme uupumukseen asti kipeästä työstä tuon sielun puolesta. Me iloitsemme yhdessä, koska olemme yksi ruumis yhdessä hengessä. Profetian, menkää ja julistakaa evankeliumia kaikille kansoille, mukaisesti, jäsenet lähtivät lyhytaikaiseen lähetystyöhön ja johtivat monia sieluja Jumalan luo. Siksi Sionin lapset kaikkialla maailmassa iloitsivat yhdessä. Se johtui siitä, että ruumiimme kantoi hedelmää. Jos Jumala on pää, meistä kaikista tulee ruumiin osia, jokaisella on silmän, nenän, korvan tai muiden eri osien rooli. Julistakaamme evankeliumia ahkerasti niille, joita tapaamme ympäristöissämme, miesjäsenet työpaikoillaan tai yrityksissään, opiskelijat kouluissaan, armeijan jäsenet palveluksessaan ja naisjäsenet lähiöissään. Isä sanoi, että sekä suu, joka julistaa evankeliumia, että jalat, jotka kävelevät levittämään evankeliumia, ovat kauniita. Kauniilla suulla jokaisen ruumiin osan tulisi työskennellä ahkerasti yhdessä sielujen pelastamiseksi. Me olemme yhtä Jumalan rakkaudessa. Kun jotain iloista tapahtuu, koko ruumis iloitsee. Hyvä uutinen välittyy korvien kautta ja iloiset kohtaukset välittyvät silmien kautta. Mitä tulee jalkapohjiimme, näemme niitä harvoin, mutta ilman niitä emme voi liikkua lainkaan. Koska olemme yksi ruumis, jokainen osa on arvokas. Kun yksi osa loukkaantuu, koko ruumista särkee. Kun pää lähettää merkin kivusta, koko keho keskittyy siihen ja kärsii yhdessä. Kehossa ei ole yhtään osaa, josta ei pidetä. Älkää siis kadehtiko veljiä ja sisaria, vaan olkaa yhtenäisiä rakkaudessa. Jos te puhutte pyhässä hengessä armollisia sanoja, jotka vahvistavat uskoa, antavat voimaa ja hyödyttävät niitä, jotka kuuntelevat, jäsenet kantavat enemmän hedelmää. Koska Jumala sanoo, nöyrät pelastuvat, olkaa huomaavaisia veljiä ja sisaria kohtaan ja rohkaiskaa heitä nöyrällä sydämellä ja nöyrillä sanoilla. Jos teit sen omilla ajatuksillasi, olet hidas kantamaan hedelmää, mutta jos sinulla on Jumalan sydän, voit kantaa hedelmää. Julistakaa Jumalan sanaa sellaisena kuin se on ja uhrauksen ja rakkauden sydämellä, aivan kuten Kristus nöyrytti itsensä ja uhrautui jopa kuolemaan asti ristillä pelastaakseen teidän sielunne. Silloin te varmasti kannatte hedelmää. Isä on jo nyt valmistamassa meille taivaan kaunista kirkkautta, jota emme ole nähneet emmekä kuulleet. Päästäksenne taivasten valtakuntaan, teidän ei pidä tyytyä tai ryhtyä tekoihin, jotka heikentävät moraalisia ja eettisiä normeja, vaan sen sijaan muuttua synnin tahraamasta Jumalan pojiksi ja tyttäriksi, jotka ovat kauniita ja hyviä. Valmistattehan uskon öljyn kuin viisi viisasta morsiusneitoa,
jotta voitte muuttua kauniiseen henkiseen ruumiiseen kuten Jumala, ja jotta teiltä ei puutu mitään astuaksenne taivaaseen. Toivon, että johdatte monia ihmisiä parannukseen, jotta saatte paljon rakkautta Jumalalta ja nautitte kunniasta Jumalan kanssa aina ja ikuisesti.